No niin, tasuri 1-1 takana. Äijät pari aika nättiä nousuu. Kiteytä vähän, että miten oma matsi meni tänään. Huono tänään mun mielestä, oma peli. Tietenkin hyvin suorituksia, mutta myös vähän semmosia vähän uneliaita suorituksia vähän. Et sit mistä tuli niitten maaliin. Mä en tiedä, ehkä se oli vähän tää, mä otin ylhäältä vähän lepsui. Sitten tuolta alhaalta ei saatu oikein muoto kuntoa puolustuslinjaa, sinne sai siitä välistä syötetty ja otti hyvä touch ja teki hienon maali. Poikkeuksellisesti pelasitte ensimmäisen puoliajan aikaisempi ottelun nähden oikeesti tosi pirteesti. Oliks erilainen ottelun lähtö teillä joukkueena? Honsu kertoks jotain vai miten olitte pirteempiä kuin aikaisemmissa matseissa? Oltiin punainen mafia niin kuin aina. Punainen mafia ja sitten tietenkin Honsu oli osa siinä, että meillä oli se taktiikka, mitä me pitäisi pelaa. Niin tietenkin me loppukädessä pelataan tässä kentällä. Me toteutettiin se hyvin. Eka maalin jälkeen kyllä olisi pitänyt. Me vähän sitten taas mentiin vähän sellaiseen, pelataan vähän aikaa, että ollaan. Vaikka siinä oli vielä joku 10 varmaan 15 minuuttia aikaa. Olisi pitänyt vaan painaa kokonaan koko puoleen, toinen puoleen ainakin loppuun. Mites tää, nyt on tauko, seuraavaksi tulee vastaan klubi. Miten tauko vedetään? Treenataan vai otetaan lepo? Eikö se ole viikotauko? Joo. Joo. Pari päivää vapaat, en mä pidä taukoa muuten. Pari päivää vaan vähän rennommin, mutta sitten taas alkaa treenaamaan. Noniin, ei mitään, tsemppi klubimatsi. Kiitos paljon, kiitos.